Moi, mä oon Malina. Moi, mä oon Valenta. Kaikki alkaa yritysideasta. Niinpä, ja sen jälkeen voidaan alkaa miettimään yrittäjyyden eri muotoja. Otetaanko esimerkiksi vaikka parturikampaamo? Sopii. Seuraavaksi käydään yrittämisen muodot. Ensimmäisenä on kevyt yrittäjyys. Toisena sivutoiminen yrittäjyys. Osakkuus. Yrityskauppa. Franchising-yrittäjyys. Tiimiyrittäjyys. Oma yritys. Ja kasvuyritys. Kevyt yrittäjyys on sitä, että toimii laskutusosuuskunnan kautta. Tällaisia laskutusosuuskuntia ovat esimerkiksi ukko.fi ja easy.fi. Tutustu niiden sääntöihin ja katso, sopiiko ne sinun tarpeisiisi. Niiden kautta voit kokeilla, miltä yrittäminen tuntuisi. Miten parturikampaama yrittäjä voisi olla kevyt yrittäjä? No, vaikka jos hän toimisi parturikampaamo asiantuntijana ja kävisi luennoimassa koulutustilaisuuksissa. Sitten hän laskuttaisi tämän kokouspalkkion laskutusosuuskunnan kautta. Ja se laskutusosuuskunta ottaisi sitten oman osuutensa siitä esimerkiksi 5 prosenttia. Sivutoiminen yrittäjyyshän on sitä, että toimii yrittäjänä vaikka palkkatyön, opiskelujen tai kotivanhemmuuden ohella. Niin, että vapaa-ajallaan vaikka tekee parturikampaajan töitä yrittäjänä esimerkiksi asiakkaiden kotona. Tällöin sivutoimisella yrittäjällä on oma firma. Se voi olla vaikka toiminimi tai osakeyhtiö. Näin se saa vähentää esimerkiksi yrityksestä koituvia kuluja yrityksen verotuksessa. Osakeyhtiössä on osakkeita 100 prosenttia ja ne voidaan jakaa haluamalla tavalla. Ja voi myös lähteä osakkaaksi jo olemassa olevaan parturikampaan. Vaikka kolmen parturikampaamon jakama osakeyhtiö voisi olla sellainen, että kaikki omistavat siitä yhtä paljon, eli 33,33 33 prosenttia. Osakkeitahan voi myös ostaa sijoitusmielessä, jos joku myy. Niinpä. Monissa toimivissa parturikampaamoissa on sukupolven vaihdos edessä. Vanhat yrittäjät jäävät eläkkeelle ja mieluusti myyvät toimivan yrityksensä jatkajalla. Yrityskaupoissa pitää aina olla tarkkana, mitä ostaa. Ostaako koko yrityksen vai liiketoiminnan tai osan? Kauppahinta tulee myös määrittää ja huomioida ainakin se, että vuokranantaja suostuu jatkamaan uuden yrittäjän kanssa. Yrityskaupassa on järkevää käyttää asiantuntijan apua. Juurikin näin. Franchising-yrittäjyydessä on yleensä iso emoyritys, jota sanotaan antajaksi, ja sitten se itse franchising-yrittäjä, jota sanotaan ottajaksi. Franchising-yrittäjät maksavat ketjun määrittämän franchising-maksun ja rojalteja. Franchising-yrittäjät toimivat ketjun sääntöjen mukaisesti ja saavat heiltä tukea. Parturikampaaja voisi lähteä vaikka muutama muun kauneudenhoitoalan yrittäjien kanssa kimppaan ja toimia yhdessä tiimiyrittäjinä. Vaikka parturikampaaja, hieroja ja kosmetologi voisivat perustaa kaikki omat toiminimet niin, että jokaisella olisi oma yritys ja sitten he vuokraisivat yhteisen ison toimitilan. Tätä varten he perustaisivat vielä yhteisen kattoyrityksen, vaikka osakeyhtiön tai osuuskunnan, jonka nimiin vuokrasopimus laadittaisiin. Ja sitten he solmisivat omien toiminimiensä ja tämän yhteisen osakeyhtiön tai osuuskunnan kanssa alivuokralaissopimukset. He voisivat vaikka markkinoida yhdessä ja asiakas ei välttämättä edes ulkoapäin mieltäisi, että kyseessä onkin useampi itsenäinen yrittäjä monien haave on kuitenkin perustaa oma yritys. Niin, että saa perustaa kaiken itse ja toimia täysin omalla tavalla. Perustaa oma yritys. Mitäs jos keksisi vaikka jonkun ihan uuden keksinnön parturikampaamo alalle? Vaikka sellaisen hatun, joka laitetaan päähän ja se leikkaa hiukset automaattisesti. Joo, tämähän olisi hyvä idea. Sitähän voisi lähteä pilotoimaan ensin kotimaassa ja sitten lähteä vaikka kansainvälisille markkinoille. Valloittaa koko maailma. Sehän olisi kansainvälinen kasvuyritys. Mikä näistä yrittämisen muodoista valitaan meidän esimerkiksi? Valitaan se oma yritys. Niin moni haluaa kuitenkin ihan oma yrityksen. Joo, niin tehdään. Mitä seuraavaksi?